Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Nyt meillä on, mä käsitin muun muassa lääkäri. Jari Vuorio. Vainio. Aina mukana. Jari Vainio. Ja me puhuttiin tuossa, että lämpiössä voisi sanoa, niin olet toiminut eri maissa ja vähän eri aloilla. Ja mikä sun koulutus nyt oikein on? Siis mä oon ihan yleislääkäri, mutta nuorena olin kiinnostunut kansainvälisestä työstä, niin kävin opiskeluaikana harjoittelemassa sekä Egyptissä että Zimbabwessa molemmissa kuukauden. Sitten mä halusin vähän pitempää pestiä ja mä sain Arabikansojen ystävyysseuran kautta semmoisen pestin Etelä-Jemeniin silloin. Se ei semmoista maa tänään olemassakaan, se on yhdistynyt Jemeniin. Ja mut määrättiin sinne beduiinisairaalan anestesia lääkäriksi ja samalla koko kuvernoraatin eli lääniin vastaavan anestesia vastaavaksi. Ja mä yritin terveysministeriössä pyristellä sitä vastaan, että en mä opiskellut anestesia kuin 3 kuukautta, niin vastaus oli, että se on 3 kuukautta enemmän kuin kukaan muu siinä kuvernoraatissa. Eli mä joudun sitten hoitaa kaikki anestesiat siellä beduiinisairaalassa. Sitten mulla oli pieni hyppy takaisin Suomeen, kun mä ajattelin, että mä asentun tänne. Mä olin Kuusamossa. Mulla oli jopa virka terveyskeskuksessa. Mutta sitten haettiin vapaaehtoisia Sambiaa ja sillä tiellä mä sitten jäin. Eli 2 vuoden sopimus venyi 7 vuoteen. Sen jälkeen mä olin 3 vuotta Keniassa 200 000 somalipakolaisen pakolaisleiriä koordinoimassa niin kuin terveydenhuollossa. Just. Sitten mä opiskelin Englannissa maisterin tutkinnon infektiotautien kontrollista ja sitten mä olinkin hyppyrottana niissä lopuissa 50 maassa ympäri maailmaa. Mä olen hyppyrottana. No mä kutsun sitä hyppyrotaksi, koska jos ajattelee, että 25 vuoden aikana mä olin yli 50 maassa, niin kyllä se aika hyppäämistä paikasta toisessa oli. Et mä oon käynyt mä esimerkiksi yhdessä vaiheessa koordinoin kaikki arabiankieliset maat ja Iranin. Sitten mä oon ollut Etelä-Amerikassa, Aasiassa ja niin poispäin. Vedikö sä siellä arabimaissa englannilla vai mitä sä siellä pärjäsit? Englannilla lähinnä, mutta kyllä mä arabiakin olen opettanut. Joo, okei. Mites 3 kuukautta anestesiaopintoja ja sitten anestesia vastaavaksi, kun mut leikattiin, kun mä vammauduin voimannostossa vähän, mulla meni jänne poikki tuosta vasemmasta kädestä, niin se kun leikattiin, niin ennen kuin mä nukahdin, mä kerkesin sen lääkärikauppaan ja vaihtaa pari sanaa, niin hän oli 6 vuotta ollut lääkiksessä ja sitten erikoistunut vielä toiset 6 vuotta ennen kuin hän pääsi täyssiin. Eli mulla oli myös se 6 vuoden opiskelu yleislääkäriksi, mutta mä olin Kajanin keskussairaalassa 3 kuukautta niin kuin anestesian apulaislääkärinä. Ja tietysti kun kajanilaisilla lääkäreillä oli kiire saada joku päivystä, niin 2 viikossa mut opetettiin kaikki taidot läpi ja sen jälkeen mä päivystin yksi. Eli mä sain aika hyvän paketin siellä kyllä sitten maailmalle. Tietysti sairaalassa, jos ei ole sähköä, niin se eikä happea, niin se homma toimi hieman eri lailla kuin Suomessa. Et meillähän oli hauska, kun mä tein anomuksen, että saataisiin sairaalaan noita pulloja. Niin terveyspalvelujen johtaja oli ihan tämmöinen paikallinen kauppias, kiva mies muuten, mutta eihän terveydenhuollosta mitään ymmärtänyt. Niin hän antoi sen lausunnon, sen hakemuksen takaisin lauseella, että ilmassa on hänen tietääkseen paljon happea, että miksi ette voi käyttää sitä? No siihen se sitten jäi, että sitten vaan löyhyteltiin sitä ilman happea potilaiden niskaan. Et me ei saatu koko vuoden aikana, kun mä siellä olin, niin ei saatu happea sairaalaan. No se touhuu. Ja mä voin nyt saman tien sanoa, että tämä on se, mistä mä aina nauttinut, on se improvisaatio. Musta joskus tuntuu, että suomalainen lääkäri on vähän niin kuin hajuton, mauton ja näkymätön. Ja täällä on niin tarkat säännöt joka asiaan, että se improvisaatiolla ei ole paljon tilaa. Et jos sanotaan, että kaikki ihmisen elämässä ja työssä on designia, niin kyllä lääkärin työnkin pitäisi olla designia, mutta jos me tehdään kaikki samaan muottiin, niin se design jää aika pieneksi. Käytkö koskaan opettamassa nuoria lääkäreitä? En.
Ei, kato, mä oon vaan yleislääkäri, niin mulla ei ole mitään Vaikka sä oot kiertänyt dosenttuuria tai tämmöistä. Olen mä siis paljon käynyt pitämässä yleisötilaisuuksia, mutta en lääkäreille, paitsi nyt kun sä sanoit, niin mä muistan yhden. Mä olin korona-aikana, pidin nuorille lääkäreille esityksen, mutta se oli tietokoneen kautta, siis joku Teams. En tiedä kuinka monta nuorta lääkäriä siellä oli kuuntelemassa, mutta ympäri Suomea. Oot käynyt USA:ssa. Ootko Trumpia tai Bidenia hoitanut? En. Entäs näitä muita senaattoreja? No joo, mut valittiin jossain vaiheessa, mä olin tämmöinen mä vittin sanoa nyt nimiä, mutta yhden amerikkalaisen organisaation, humanitaarisen organisaation tiimilääkäri. Ja tiimissä oli Amerikan senaattin ja kongressin jäseniä, myös senaattoreita ja kongressin ihmisiä, aika paljon junioristaffia. Ja kun he meni viikoksi tutustumaan kehitysmaakohteeseen, muun muassa Haitissa olen käynyt pari kertaa, Kambodsassa, Afrikassa, esimerkiksi Djiboutissa ja Mosambikissa, niin se on aina se viikon keikka ja mä lennetään sinne, mä tuon tavarat, välineet, lääkkeet Suomesta, tullaan ne ja sitten mä juoksen sen tiimin perässä näkymättömänä tosin. Eli mun tehtävä olla niin näkymätön kuin mahdollista, mä vaan astun esille silloin, kun joku sairastuu. Oliko tämmöisiä tapauksia? Aika vähän onneksi, koska sehän on ideaali, että kukaan ei sen matka-aikana sairastu. Eli haavoja putsataan. Jotain pikkuhaavoja ja mun mielestä kaikkien niiden oli ehkä näitä jetlagin aiheuttamia unettomuusjuttuja, että kun mennään USAsta jonnekin Kambodsaan, niin nehän oli niin kuin rytmit sekaisin. Eli niitä mä joudun kääntelemään. Millä hoidetaan jetlagia? Konjakilla. Konjakilla. No, sitäkin voi kokeilla. Kyllä se melkein joku. Siis mulla oli mukana jotain lyhytvaikutteista unilääket, jolla mä sain heidät nukkumaan, niin sitten aamulla oli ihan virkeitä, että sitten mennään ihan sille tasolle, että melatoniini joskus, mutta ei se kaikille toimi. Mites kun oli paljon puhetta nyt tässä sattuneessa syystä tästä koronasta, niin kun on, niin kuin tiedetään, on näitä kaiken maailman salaliittoteorioita ja muita, ja mä oon ottanut 4 piikkiä ja sitten vielä otin flunssapiikin päälle. Enkä mä ole mihinkään kuollut. Kun pahimmat kielet väittää, että se oli joku salaliitto kansalaisen tappamiseksi ne piikit. Sanoppa nyt kuulijoille, sä oot kiertänyt 50 maata ja mikä oli se koronapiikin homma nyt sitten oli? Niin. Siis mähän kirjoittelin korona-aikana aika paljon paikallislehteä Salossa näistä omista tuntemuksistani ja mullahan on nykyadoptiopoika ja mä ihan hänenkin kunniakseen kirjoitti siitä, että mä olen aina ottanut ilolla rokotukset vastaan, koska se on paitsi mun oma, mutta myös mun perheeni suojelemista. Eli mä kannatan rokotuksia, mutta se tietysti nämä salaliittoteoriat monessa liikkuu. Tietysti mä itsekin joidenkin salaliittoteorioiden kannalla, mutta en mä nyt ihan rokotuksia, että ruvettaisiko koko maailman populaatio sitten pienentää rokotuksilla. Ja sitten jos joku Bill Gates nyt on kiinnostunut meikäläisestä niin paljon, että hän ujuttaa jonkun kapselin mun sisään, niin siitä vaan. No hyvä, että joku on kiinnostunut. Mä oon samaa mieltä siinä, että niin kun kaikkien rokotusten hyödyt on paljon suuremmat kuin haitat. Ainahan tulee niin sanotusti väliinputoja ja sitten tulee jotain allergiaa. Se on matematiikkaa, eikö? Niin. Eikö se ole semmoista matematiikkaa? Joo, ja se kuitenkin sitten meidän täytyy miettiä, että nykyään ihmiset on niin yksilökeskeisiä, että se on niin kuin minä ja minun pointini ja tuntemukseni. Mutta esimerkiksi tuolla Afrikassa se, niin kuin se sosiaalinen yhteisö oli paljon enemmänkin, että se oli ne muut. Joo. Et mä koen sen tärkeänä, että myös muita suojellaan, että ei se ole aina vaan minä saan jotain siitä asiasta, vaan myös muut. Mun vaimohan on toisten ajattelija. Kun on näitä toisen ajattelijoita, niin mun vaimo on toisten ajattelija. Se aina pistää niin kuin muut edelle joka asiassa. Niin kuin. Sen takia sun on hyvä laava. Mullekin se kaavaa kahvin kautta ensin mulle ja sitten vasta itselleen. Mutta nyt kun puhut salaliittoteorioista, taisi olla tänään tai eilen lehdessä, kun FBI epäilee, että korona leviskin kiinalaisista laboratorioista. Mä koko ajan sitä sanon, että mä en siihen lepakkoteoriaan usko. Niin. Siinä on liian monta semmoista. Siellähän ne lepakot on maailman sivu ollut torilla syötävänä. Miksi se nyt yhtäkkiä levii niin valtaisasti liikenteeseen ympäri maailmaa? No, tätä mä mietin, en mä nyt väitä. Toihan sanoi on mitenkään oikeassa. Ossi Osbornehan sanoi, että ihmeelliseksi on mennyt maailman touhu, kun silloin kun hän oli nuori, niin pystyi syömään raakaa lepakkoa ilman, että oli maailmanlaajuinen kriisi. Mennään Raamattuun. Onko tämä kirja sulle tuttu? On. Kirja koko elma. Mä olin, sanotaan rippikouluikäisenä luin
Raamatun läpitte. Rippikouluikäisenä kuuluin kyllä seurakuntanuoriin ja olin jopa isosena rippileirillä. Niin sä oot opettanut Raamattua. Joo, mutta se oli semmoista nuoren ihmisen epäkypsää opettamista, sanotaan, että se, mitäs mä sanon, musta Raamattu on jotenkin ehkä vaikea kirja tietyllä tavalla lukea ja tulkita, koska siellä on paljon semmoista, mikä kumoo toisensa myös. Riippuu lukeeko Uutta testamenttia tai Vanhaa testamenttia, mutta voiko sulla sanoa kristityksi kuitenkin? Sanotaan, jos kristityn määritelmä on hyvinkin avara, niin kyllä. Mutta jos se pistetään tiukkoihin raameihin, niin mä en ole ihan varma, että olenko mä, kuuluuko mä siihen niin oletko Jeesus-hihuli? määritelmään. Niin uskotko? No en mä usko, että mä mikään Jeesus-hihuli sinänsä on, mutta kyllähän ne paljon vaikuttaa, mitä kotona on opetettu ja mikä sun kulttuuritaustas on. Esimerkiksi meillä opetettiin lapsena tämmöinen iltarukous, kun levolle laske luojan varmaa. Ja mä liitän sen kyllä tähän omaan uskontooni. Rukoiletko iltasi vielä? Joskus. Entä lentokoneessa? En mä usko. Ennen laskua? Ei mulla semmoisia. Mulla on ollut lentopelko, mutta se oli semmoinen ohimenevä. Mutta kyllä se 2 vuotta kesti se työstäminen. Niin. Mutta nyt kun kysyt, niin en kyllä muista, että mä olisin siinä kohtaa rukoillut. Mä yritin vaan jotenkin vaan unohtaa koko asian, että mä olen lentokoneessa. Okei. On nyt lääkärilläkin jotain pelkoja. Korkean paikan pelko. Joo. Ei mulla ole eläimiä mä en pelkää, tauteja mä en pelkää. Ja oonhan mä nyt ympäri maailmaa liikkunut, lähtenyt. Sota epämiellyttävää, mutta en mä tiedä pelkääkö mä sitäkään, mutta mulla on joku tämmöinen korkeapaikan juttu. Nyt mennään Englantiin. Ja vankilaan. No niin. Sä oot ollut 2,5 vuotta linnassa. Mulla oli 2,5 vuoden tuo. Kerropa, minkälaista on ollut vankilalääkäri. Minkälaista vankiaines on Englannissa? No kato, mulla oli semmoinen, että mä olin Englannissa niin sanottu locum-lääkäri, eli se on tämmöinen sijainen, jota heitetään paikasta toiseen. Joo. Ja sitten mut heitettiin lähelle Newcastle, joka on Pohjois-Englantiin. Mä itse asiassa asuin Skotlannissa, mutta mut pistettiin Pohjois-Englantiin töihin Holmhouse-vankilaan lähelle Newcastle. Ja siellä olikin pitkä sijaisuus. Eli mä en ollutkaan siinä, että mulle ilmoitettiin, että jos mä haluan jäädä sinne, niin siellä saa olla niin kauan kuin haluaa. Ja siinä meni semmoinen 2,5 vuotta ylilääkärisijaisena. Meitä oli 2 lääkäriä, minä ja sitten semmoinen nuorempi. Hän tuli Etelä-Afrikasta. Ja siinä me sitten pyörittiin. Siellä oli 1000 miestä, 6 houseblockia, eli houseblocki on tämmöinen osasto. Ja siellähän jouduttiin niin kuin tietyt osastot erottaa toisistaan. Esimerkiksi yhdellä osastolla oli seksuaalirikolliset, niin ne ei saanut edes liikkua samaan aikaan vankilassa kuin toiset, koska mä jotenkin koin, sanokaa oma mielipiteenne tässä, mutta niin kuin lääkärinä siellä mä koin, että siellä oli aikamoinen hierarkia. Siellä oli jopa voimakkaammat ja ehkä julmemmat säännöt vankilan sisällä kuin mitä yhteiskunta pystyy rankaisuksi. Kyllä. Et esimerkiksi englantilaisessa vankilassa seksuaalirikollisia rangaistiin muiden vankien toimesta niin, että keitettiin kuumaa sokeria kaadettiin naamalle. Eli meidän oli pakko suojata ne ihmiset, jotka oli niin sanottuja vippejä, eli tässä tapauksessa vulnerable. Mistä tämä tämmöinen sokeri? Se on nykyään vielä. Ruokaöljyä kuumennetaan, heitetään päälle. Poltetaan naamatilalle tavallaan. Mutta oli muitakin. Eli meidän täytyisi tietyt identifioida ne niin sanotut vulnerable, eli siis nämä alimman kastin vangit, jotka sitten eristettiin, että he sai niinku rauhallisen, turvatun elämän. Mutta sitten oli myös nämä jengit, eli tulovaiheessa tatuoinnista yritettiin identifioida erilaisia tatuointeja, jotka ilmaisisi, mihin jengiin he kuuluu, koska tiettyjä huumejengejä, Newcastlen mafia, Venäjän mafia ja niin poispäin, niitä ei voinut oikein laittaa yhteen, koska sitten tuli tappelu. Teitkö sä sitä lääkärinä? Yleensä se oli, kyllähän mäkin niitä näin, koska mun täytyisi aina tehdä se lääketieteellinen tarkastus, mutta kyllä se oli enemmän niin kuin vanginvartijoiden tehtävä identifioida niitä. Meillä oli semmoinen ohjekirja, sieltä katsottiin kuvia.
ja verrattiin. Minkälainen on Newcastle Mafia merkki? En mä muista. Mä tiedän, oliko mulla koskaan edes tullut, mutta mä en vaan edes heitin esimerkkinä. Sitten siellä piti ottaa jalkapallohommakin huomioon varmaan. Niin, ei voinut laittaa Liverpoolin faneja. Mä pääsin niin ulkomaalaisena aina kauhean helpolla näistä, että mun ei tarvinnut tietää jalkapallosta yhtä mitään. Joo, mutta ei saanut pitää tiettyä huiviikaa sitten. Ei, ja meillä oli aika säännöt, mitä meillä... Mullahan oli toimistotila. Englantilaiset vankilat on rakennettu niin, että se sairaala ja lääkärin toimisto on keskellä vankila. Eli mulla oli 16 ovea ennen kuin mä pääsin omaan toimistoon. 2 valvottiin ulkopuolelta, eli ne avattiin jollain napilla, että ne oli semmoisia liukuovia. Ja loput 14 mä jouduin itse avaamaan. Ja siellä mulla oli semmoinen valtava avainnippu, koska siinä oli erilaisia lukkoja ja systeemejä, joiden läpi piti mennä. Vankilan sairaalaosasto oli keskellä ja siellä ei ollut vanginvartijoita jostain syystä. Meillä oli vain hoitajia ja lääkäreitä ja meillähän ilmoitettiin se, että meidän rooli oli olla siviilejä. Ja siviilejä ja vanginvartijoita kohdeltiin eri lailla. Eli vanginvartijat, jos vanginvartija kidnapataan, ovet ei aukea, koska se on ammattiriski, mutta jos lääkäri tai sairaanhoitaja kidnapataan, niin kaikki ovet aukeaa. Eli me oltiin tietyllä tavalla siellä keskellä just varmaan sen takia, että jos meidät kidnapatiin, kestää kauan ennen kuin saa 16 ovea auki, että joku pääsee siihen väliin. Mutta ei meillä ollut koskaan se. Ei mitään. Ei tullut väkivaltaa, ei mitään. Olihan siellä niin kuin vankien sisäistä väkivaltaa. Mutta sinua kohtaa. Ei. Mun kollega, joka oli tämmöinen pieni, siis etelä-afrikkalainen, mutta pieni kokoinen niin kuin intialaistaustainen, niin hän sai kerran viikossa. Mutta mä luulen, että kun mä oon tämmöinen isokokoinen röhjö, niin mulla ei niitä tullut niin kauheasti. Mutta toisaalta mä oon aika rauhallinen kanssa. Niin, suomalainen. Niin, semmoinen. Tiesitkö sä niistä tuomioista, niitä vankien tuomioista? Periaatteessa en, mutta kyllä mä tiesin, koska vankilan sisällä on ihan yhtä paljon kuin vankilan ulkopuolella. Oliko se elinkautisia paljon? Me oltiin B-kategoria, koska englantilaisessa systeemissä A on se, jossa toi ulkotilatkin on niin kuin verkotettu. Eli sen ei pysty periaatteessa helikopterin laskemaan. Mä olin B, joka oli muuten niin kuin suljettu, mutta piha oli avoin. Eli periaatteessa sinne, jos tuli... Me tuli kerran yhteen toiseen vankilaan. Mä olin ensiksi muissa vankiloissa töissä ennen kuin mä tänne Holmhouseen tulin. Mutta siellä mä olin vaan niin kuin viikonlopun kerrallaan. Niin yhdessä vankilassa oli tämmöinen uhka, että siinä on tulossa helikopteri pihalle, että oli saatu niin kuin puheesta salakuuntelemalla vangin puhetta. Tietää, että täällä on tämmöinen karkaamisuhka. Niin tämä henkilö hän heti eristettiin ja siirrettiin A-kategorian vankilaan. Ei pääse helikopterillakaan laskettu pihalle. Kuinka paljon sä määräsit lääkkeitä vangille? Onko se joka ilta annetaan näitä rauhoittavia? Ei annettu yhtään. Siellä on vankilapsykiatrit oli erikseen, ja jos mutta he teki lähinnä lausuntoja ja jotain tämmöisiä, että jos he nyt määräsi jonkun lääkkeen, mutta meillä yleislääkäreillä oli aika tiukka linja, koska meillä oli aika paljon huumeenkäyttäjiä ja heidät vierotettiin, niin... Ei bensoja. Ei aloiteta uudelleen sitä kierrettä. Että kun me ollaan vierotettu ihminen, niin hän aloittaa tavallaan puhtaalta pöydältä. Mutta kyllä se, mulla jäi yksi potilasasiakas mieleen. Hän oli nuori mies, jolla oli 2 tytärtä. Hän oli huumeiden takia vankilassa. Hän oli pääsemässä kotiin ja hän siellä itki, kun hän kaipaa tyttäriä niin kovasti. No mä sanoin, että kyllä sä tämän kestät. 2 viikkoa sä pääset tyttöjä katsomaan. No meni puntama kuukausi, niin hän tuli aivan hirveässä kunnossa takaisin, oli niin kuin ojan pohjalta nostettu ja sitten taas vierotus uudelleen päälle ja sitten kun hän alkoi vähän selkeä siitä, niin mä kysyin, että no mitäs tyttärille kuului, niin hän sanoi, että tiedätkö mä en ehtinyt edes kotiin asti, kun kaverit oli jo portilla odottamassa, niin se oli sitä myötä lähdettiin ja sitä myötä sitten oli se, että kyllä se huume vie ihmisen mukana, että jos omat tyttäretkin jää kakkoseksi. No. Hän sai tuomio ja sitten hän itki taas siellä, että koska hän tyttäriä pääsee katsomaan. Tämä on yleistä myös Suomen vankiloissa. Että puhutaan paljon siitä, kuinka vaimea lapset on kaikki kaikessa, mutta sitten kun vapaus koittaa, niin teot on sitten jotain muuta. Aika valitettava usein. Mä joskus mietin sitä, että olisiko näillä huumeenkäyttäjillä parempi ollut siirtää johonkin ihan toiseen osoitteeseen, että ei olisi niitä niin sanottuja kavereita odottamassa vankilan portilla. Minkälainen se vankeenhoito muuten on? Onko se sun mielestä parempi Suomessa vai? No en mä osaa verrata Suomeen, mutta jos ajatellaan siihen aikaan, muuten Matti Nykänen oli
vankilassa. Ja siitä kirjoitettiin suomalaisissa lehdissä. Mutta mä ymmärsin, että puhuttiin henkilökuntapuutteesta ja resurssipulasta ja vaikka mistä. Mutta se sanottiin, että vankilassa on noin 100 miestä. Siis tämä on nyt mun muistikuva lehdistä. Mutta meillä oli 1000 äijää ja 2 lääkäriä. Ja kyllä me mun mielestä aika hyvää hoitoa heillä annettiin. Et heti he pääsi vastaanotoon, kun he halusivat. Meillä oli myös hammaslääkärit, jotka hoiti hammaspuolen. Oli mahdollisuus päästä psykologin juttusille, jos tarvittiin. Mikä olisi eniten, mistä tultiin sulle? Mulla oli yleislääkärinä eniten ehkä tämmöisiä ihan, mä väittäisin, että infektiotaudit oli se suurin syy. Eli ne oli sairaita. Eli mun piti hoitaa se vierotus. Joo. Eli mä suunnittelin sen vierotuksen, mutta siihen oli ihan tarkat ohjeet, niin kuin British Prisons tai jotain tämmöistä. Eli siinä mentiin ihan semmoisen kaavan mukaan. Mutta sitten kun tuli näitä kaikennäköisiä muita vammoja tai tulehduksia tai tämmöisiä, niin ne tuli meille kaikki. Ja kyllähän vankilan sisälle salakuljetettiin paljon kaikennäköistä tavaraa, esimerkiksi huumeita, jotka saattoi aiheuttaa sitten. Räjähti vatsassa joku? No yksi tapaus oli, että nielty huumetäytteinen kondomi räjähti vatsassa ja se henkilö alkoi pikkuhiljaa mennä niin kuin sekaisin ja sitten se meni tajuttomaksi ja sitten me epäiltiin. Miten teit Ei, mä lähetin siinä tapauksessa. Tai lähetin se keskussairaalaan, koska sitähän se täytyy kuvata. Ja sieltähän ne löytyi sitten. Mutta kyllä me epäiltiin, vahva epäilyshän siinä oli, että näin oli tapahtunut. Ex-Criminals. Kasvoit myös maassa varjojen. Tule, o Jeesus, sä luoksemme. Voit kantaa kipua ihmisen. Tunsithan iskut nuo huolien ja osumat vihan nuolien. Tule, o Jeesus, sä luoksemme. Voit kantaa kipua ihmisen.
kantaa kipua ihmisen. Voit kantaa kipua ihmisen. Voit kantaa kipua ihmisen. Ex-Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. No niin. Ja se oli Jari Vainio. miten mä niitä vuorioitu? Lääkäri, Vainio Jari. Vainio, Jari. Joo. Englannissa. Munkin kaveri, kenen kanssa mä aikanaan aloitin huumekauppaa joskus muinoin sitten, niin hän oli Skotlannissa, koska se on se Edinburgh. No siellä mäkin aloitin. Joo, niin Edinburghin keskusvankila 1000 vankia kanssa. Ja 400 elinkautista oli siellä. Kun siellä Englannissa on erilainen tuomitsemiskäytö. Sieltä saa niin kuin täällä, kun tökkäät puukolla, toinen kuolee, se on tappo. Mutta siellä meinaa tulla melkein joka tuommoisessa tulee elinkautinen suoraan. Se on erilainen tuomitsemiskäytäntö siellä. Siellä on herkästi elinkautisia. Mennään vähän Raamattuun. Mulla oli joku semmoinen paikka, mistä haluat puhua kuulijoille. Joo, silloin nuorena lääkärinä mähän asuin. Mä varmaan harvoja miehiä, jotka on saanut kunnian elää nunnaluostarissa 7 vuotta, mutta mä asuin Sambiassa katolisessa nunnasairaalassa. Ja tosin mulla oli oma talo, mutta mä asuin siinä nunnien puutarhassa, eli periaatteessa nunnaluostarissa. Ja mä olin läänin ainoa lääkäri. Eli mä hoidin 3 hatua alla eri tehtäviä, että mä hoidin sairaalan kaikki erikoisalat, mä hoidin 5 terveyskeskusta niin kuin neuvonantajana, mutta sitten mä olin vielä lääninlääkäri, eli lääninlääkärinä niin kuin tarkkailin oman työni laatua. Budjetti oli 0 euroa, mutta me ei koskaan puhuttu resurssipulasta. Mutta siellä oli sitten puolalaisia nunnia, meillä oli 1 sambialainen nunna ja puolalaisia nunnia, vähän vaihteleva määrä 4-5. Ja alueella asui sitten toimi 2 pappia. Ja isä Jan oli puolalainen, toinen oli, isä Joseph oli jugoslaavi. Ja mulla oli kerran tämmöinen, mä olin saanut Suomesta musiikkikasetin, semmoisen vanha-aikaisen musiikkikasetin. Ja siinä oli sitten viesti, että jos tulee koti-ikävä, niin kuuntele tämä kasetti, koska siihen oli kerätty kaikki kamalimmat suomalaiset humpat ja tangot ja värssyt. Mutta yksi päivä se oli varastettu. No mä olin vähän tuohtunut siitä ja mä siitä sitten marisin ja isä Jan tuli sitten vastaan ja mä hänelle marisin, että mut on varastettu kasetti ja mua vähän puttaa päähän. Ja hän sanoi, että no mihin sä jätit kasettis? Mä sanoin, no se oli pöydän päällä. Niin hän sanoi, että etkö sinä ole lukenut Raamatusta, että älä johdata lähimmäisiäsi kiusaukseen. Ja siitä päivästä tästä on tullut mulle semmoinen tärkeä, älä johdata ihmisiä kiusaukseen. Varsinkin nykypäivänä, kun ihmiset on hirveän itsekeskeisiä ja minä, niin mulle tulee usein se mieleen, että kuinka paljon niin kuin siihen sosiaalisuuteen liittyisi tämä raamatulause, älä johdata ihmisiä kiusaukseen. Ja tietysti tässä tapauksessa mun olisi vaan kasetti pitänyt pistää lukkojen taakse, ettei se sitä varastamista yhtään kaunista. Mutta meidän täytyy aina muistaa se, että asioissa on 2 puolta. Se mun puoli. Missä tämmöinen, onko se ihan noilla sanoilla missään varsinaisesti? Raamatus sanoo, että äläkä saata meitä kiusauksia. Niin, isä meidän rukouksessa. Niin. Onko se meitä? Joo. Mut, se on isä meidän rukouksessa, mutta ei varmaan niin kuin ihmiselle käskynä sinänsä Jumalalle. Niin, Jumala varjelkoon meidän kiusauksia. Joo, okei. Mutta kuitenkin no ehkä se ei ollut ihan sanasta sana Raamatusta, niin. Mutta se ajatus on sama, että niin kuin mulle se on aina ollut se ehkä lääkärinä, että me kuitenkin tehdään nuorena lääkärinä Hippokrateen vala. Me joudutaan jopa kirjoittaa se käsiin ja se säilötään terveysministeriön arkistoon. Että siellä on mun allekirjoituksella, että mä pidän. Ja Hippokrateen sanas, tosin mä voin nytkin. Mitä siinä on nyt sä sanot sen? No se on pitkä kuin nälkävuosi, mutta siinä on yksi ainakin kuitenkin, että minä en edes uhkauksesta tee potilaani vastaisesti. Tai toimi potilaani vastaisesti. Sä et saa katsoa mitä mun sä hoidat, kaikki tasa-arvoisesti. Kyllä, mutta siinähän se on tämä suomalainen keksintö, että sitten on keksitty esimerkiksi liuta
anteeksi nyt, mutta vakuutuslääkäreitä, joiden ei tarvi potilaan hyväksi katsoa. Eli vaikka mä taistelen sun papereiden puolesta ja kirjoittaa se lausuntoon ja yritän saada sut eläkkeen tai kuntoutukseen tai saada sulle jonkun edun, niin siellä on sitten joku toinen lääkäri, joka potilas sä et ole, niin sen voi sitten sanoa, että ei. No minkälaisia ne puhelut sitten on vakuutuslääkäreiden kanssa? Ei ole, kato, ne on tuntemattomia, en mä tiedä. Sieltä tuleekin vakuutuslääkäreitä tai Kelasta tulee mulle ilmoitus, että tai itse asiassa mulle ei tule mitään ilmoitusta, se tulee potilaalle. Ja sieltä tulee vaan, että laki siihen momenttiin, tähän artiklaan tuohon perustuen, että saat tätä etuisuutta. Ja sitten siellä on joku epämääräinen nimikirjoitus alla, joku käsittelijä. Ei me tiedetä, kuka ne on. Ne on nimettömiä. Aika paljon haloa. No Ali, luit sä siitä, kun sieltä Egyptistä oli löytynyt se 4000 vuotta vanha muumio. Niin. Sitten ne ei oikein sanonut selvää, että mikä se on, niin sitten suomalainen vakuutuslääkäri meni tutkimaan sitä ja totesi, että kyseessä on 40-vuotias työkuntoinen mies. Menikö tämä nyt oikein? No tämä oli vähän karikoitu, mutta mun mielestä tuntemukset on sama. Eli joskus ei tiedä, että itkeisikö vai nauraisko, kun saa niitä päätöksiä. Et meillä on hirvittävän paljon kuitenkin tässäkin yhteiskunnassa välinputoajia, jotka ei niin kuin pääse sieltä. Tämä meidän yhteinen tuttavamme Ilkka Taipale. Niin. Hänhän just aikanaan, kun hän oli eduskunnassa, hän paljon puhui siitä, että kun siellä on kortistossa, siinä aikaisessa kortistossa on niin kymmeniä tuhansia mielenterveyspotilaita, mitkä voidaan suoraan laittaa eläkkeelle. No on turhaa vaan siellä nostaa työttömyyttä. No hänhän siivosi sitä. Niin, kyllä. Joo. Hän teki aika kuonisen työn. Ja auttoi myös vankeja paljon. Sä oot ollut myös eli maailman terveysjärjestössä töissä. Joo. Kansainvälisessä punaisessa ristissä Punainen puolikuu ja Pasteur-instituutissa päämajoissa. Minkälaista on tehdä töitä tämmöisissä isojen organisaatioiden? Onko se vaan hallintoa? Vai mitä työtä sä teet? Se on yhtä olemassaolon taistelua ja jos mä nyt rehellisesti sanon, niin voisi ajatella, että tämmöinen kansainvälinen yhteisö on semmoinen kiva sulatusuuni, jossa kaikkien kansojen kulttuuri ja ajatukset, hyvät ajatukset tulee yhteen, mutta todellisuudessa on aika raakaa, koska siellä on hirvittävä kilpailu. Ja jos sä meet esimerkiksi Geneveen, jossa kaikki nämä kansainväliset organisaatiot on, niin kaikkihan muuttuu geneveläiseksi. Eihän siellä näy mitään. Kukaan ei enää tiedä, kuka tulee mistä, koska kaikki on sitä samaa geneveläistä massaa. Joo. Eli mutta jäi kuitenkin hyvät kuvat siitä, että vai kaipaatko niitä? On. Mulla oli mielenkiintoisia hommia, mutta kyllä se niin kuin, mä muistan eka kertaa, kun mä olin Genevessä WHOlla. En tiedä, saisiko tämmöisiä puhua, mutta puhutaan. Saa. Me ollaan radio. Me oltiin mä menin jonkun kanssa kahville. Siis kahville. Ja sitten heti muutaman tunnin päästä joku tuli naputtaa olkapäähän, että kun sä menit sen kanssa kahville, niin oliko sä sen puolta? Mä sanoin, mitä puolta? No sitten kävi ilmi, että siellä on erilaisia klikkejä, jotka taisteli keskenänsä ja sun piti valita klikkissä, että jos sä menit ton kanssa kahville, niin sä olit heti automaattisesti sen puolta. Että kaikkein parastahan oli istua yksinä ja juoda kahvisa yksi, koska ei niinku semmoista. Eli rahasta taisteltiin sielläkin? Rahasta, joo kyllä. Rahasta ja vallasta. Raamattuhan puhuu siitä, että rahahimo on kaiken pahaa. Niin, mitä sä sanot tästä, kun mä luin, silloin kun oli Haitin maanjäristykset silloin 10 vuotta sitten, niin Amerikan Punainen Risti sai $500 miljoonaa lyhytsäässä yleisöltä, $500 miljardia. Ja ainoa, mitä ne kun ne sillä hirveällä koneistolla lensi sinne Haitia edestakaisin, niin saiko jotain 10 lautahökkelit rivitaloa sinne rakennettua ja jonkun yhden kaivon tai jotain ja muu meni siihen hallintoon? Voiko se olla näin rajua se, että se hallinto syö niin paljon? Kyllä, se hallinto syö niin paljon, mutta nyt mä en. Mun mielestä se Punainen Risti on rosvofirma. Vaikkei mulle se. Älä provosoi. Hän on ollut töissä siinä. Mä en ole ollut, mutta mulla on omat, siis miten mä tämän nyt sanon? Organisaatioiden yksi sellainen intressi on luoda itsestään tietty brändi. Se on vähän niin kuin nämä influencerit nykyään, että luodaan brändi itsestään ja sitä brändiä viedään
ulospäin, vaikka netin kautta. Niin organisaatioilla on oma brändi ja he haluaa myös näyttää itsestään tiettyä linjaa, mitä he ovat. Ja sen takia tuntuu joskus hullulta, että mä olen jossain sota-alueella tai maanjäristyksen keskellä ja kirjoitan raporttia. Se raportti menee Helsingin toimistoon, jossa se sensuroidaan ja kirjoitetaan uudelleen siihen muotoon, jota donori haluaa. Eli donori siis luovuttaja, rahan luovuttaja. Eli aina tulee hyvä ja kaunista, koska kaikki menee sensuurin kautta. Eli mä kaipaisin, että jotta me voidaan kehittyä humanitaarisessa työssä, meidän täytyy myös olla kriittisiä. Niin itseämme kohtaan kuin muitakin kohtaan. Ja rehellisiä. Rehellisiä. Mulla on tämmöinen hyvä esimerkki, kun Turkin maanjäristyksessä vuonna 1999 jaettiin hygieniapakkauksia. No logistikot oli tilannut sen maailman halvimmalta järjestöllä, jolla se hygieniapakkaus oli koottu hammastahnalta, joka maistui siltä itseltään, viitti sanoa sanaa. Partakoneen höylät, edes toiminut meikäläiseen haimeniin, saati sitten johonkin turkkilaiseen partaan ja niin poispäin. Ja kun siitä tehtiin sitten semmoinen kuluttajakysely, että mitä nämä lahjoituksen saaneet oli tykännyt tästä hygieniapakkauksesta, niin me saatiin yksi positiivinen kommentti. Shampoo oli hyvä matonpesu. Se oli se kommentti. Ja mä mietin sitä, että miksi ihmeessä pistää kauhean järjestö, sä vuokraat halleja ja tämmöisiä varastoja. Ja sitten lennetetään ulkopuolelta niin kuin, varmaan satoja tuhansia paketteja, joita sitten tarvitaan logistiikkajärjestelmä, joka vie niitä ihmisille jakelee. Kun ihan yksinkertaisesti voisi ihmisille antaa vaikka pienen tukuseteleitä tai joku lahjakortti ja sanoa, että osta paikallisesti mitä tarvitset. No se raha jäisi sinne. Se raha jäisi sinne ja sillä tuettaisiin, mä just joku kyseli mut tuosta nykyisestä Turkin maanjäristyksestä. Niin mä sanoin, että nehän on basarikansaa turkkilaiset. Kyllä siellä kauppiat löytää tie rahallua, jos on vaan rahaa. Niin ihan varmasti tavarat. Mä en nyt ymmärrä, miksi ne kaiken maailman humanitaariset kuljetukset jää jonnekin sinne matkan varrella, koska onhan sinne ennenkin tavara kulkenut. Ennen maanjäristystä. Jos siellä on tiet tuhoutuneet, niin tehkää uudet tiet sitten ympäri. Mutta kyllähän nämä henkilöt, jotka on Silkkitien varrella asunut elämänsä, niin ne tietää, miten kauppaa käydään. Mä en tiedä parempia kaupankävijöitä kuin sen alueen ihmiset. Niin kyllä se toimii. Minäkin olen, jos mun kirja-alueita, niin olen Turkissa käynyt. Mä olen Turkissa tosiaan asunut 13 kuukautta silloin 99 maanjäristyksen jälkeen, heti maanjäristyksestä sinne rakentamisvaiheeseen asti. Ja tämä on mun lempi. Sä puhuit Haitin maanjäristyksestä, en ollut siellä, mutta pääsin pahalle mustalle listalle, kun menin kritisoimaan julkisesti Helsingin Sanomissa, että marssijärjestys on väärä. Eli silloin just tämä, sä sanoit sanan Punainen Risti, vei kenttäklinikan sinne. Eli siellä oli yksi, muistaakseni tamperelainen koululääkäri, pistettiin tekemään töitä tilanteeseen, jossa olisi tarvittu anestesialääkäri ja kirurgeja ja tehdä sitä raakaa kirurgia, koska te voitte kuvitella, että jos tuosta nyt katto luhistuu meidän päälle, niin meillä on niskavammoja, meillä on jalkavammoja, meillä on murskavammoja. Siellä tarvitaan kirurgia. Mitä tämmöinen yleislääkäri? Yleislääkärin tehtävä on sitten katsoa estää niitä epidemioita sitten myöhemmin. Vähän siinä vaiheessa. Haavoja ja onko se sitten järkevää, että mä olisin lähettänyt sinne kirurgiseen sairaalan tietysti, jos ei sitä pysty järjestämään, niin olla sitten ilman. Mutta ihan turha lähettää 2-3 kuukauden päästä sinne kirurgista yksikköön, koska tieteellisesti on todistettu, että ensimmäisenä päivänä on etsintä. Paras etsintä 24 tulokset tulee 24 tunnin sisään. Eli se pitää paikallisten tehdä se. Ei joku, vuonna 1999 suomalainen palomiesryhmä oli Jalovassa Turkin maanjäristyksen jälkeen, mutta he tuli sen verran myöhään, että mun käsittääkseni he ei löytänyt yhtään ihmistä elävänä. Eli se etsintä muuttui elävien ihmisten etsinnästä ruumiitten etsijäksi. Eli sinne pitäisi mennä heti. Ja koska se heti meneminen on aika mahdotonta, niin silloin ihmisille pitäisi, vähän niin kuin meillä opetetaan ensiapua, niin heillä pitäisi olla raivauskoulutusta. Sitten ensimmäisen viikon aikana tarvitaan kirurgia.
Sen jälkeen tilanne rauhoittuu. Mutta meillä on sitten tuloksena paljon selkäydinvammaisia, neliraajahalvauksia. Mä oon nähnyt sairaaloissa, joka oli täynnä ihmisiä, joilla oli sekä jalat että kädet amputoitu. Että he oli tämmöisiä ihmisen torsoja, jossa killu pää. Ja he oli aivan hädissään siitä, että mitä tämän jälkeen. Ehkä he oli menettänyt koko perheensä kotokotiinsa, mitä tämän jälkeen. Eli se psykologinen puoli tulee siihen mukaan. Ja sitten mun mielestä tärkeintä, että nämä ihmiset, jotka asuu siellä paikan päällä, niin ne koulutetaan. Heidän täytyy ymmärtää, että me asutaan laatan päällä, missä voi tulla maanjäristys koska tahansa, niin meidän täytyy osata toimia. Niin, eli se on vähän sama juttu, kun Afrikkaan viedään niitä laivallinen ruokaa, niin se pitäisi viedä sitten joka päivä se laivallinen. Mutta jos opettaa ne paikalliset kalastamaan ja viidelemään maata, niin se on paljon parempi tapa. Mennään sisäiseen parantumiseen. Raamatus on semmoinen asia. Ja aina hösää tuon Raamatun. Kyllä, mä luen ihan lyhyesti Raamatus 61 jae Jesajassa. Tää luet lakemaan näin, että julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme kostonpäivä lohduttamaan kaikkia murheellisia. Panemaan Sionin murheellisten päähän, antamaan heille juhlapäihinen tuhkan sijaan, iloöljyä murheen sijaan, ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan ja heidän nimensä oleva vanhurskauden tammet. Voi sanoa, niin kuin mulla on Latellakin, niin se entinen elämä, niin se sisäisesti meidän niin kuin toimintamalli ja kaikki, niin tavallaan näin, että kun sä oot lääkäri, niin Jeesus on myös lääkäri. Hän voi sanoa, että hän on ylilääkäri. Niin hän parantaa meitä sellaisista niin kuin vammoista sairaudesta, mihin lääketiede ei yllä. Levotsiin ei ole ratkaisu, että nukutetaan. Ootko sä koskaan miettinyt tällaisia niin kuin sisäisiä vammoja, että hengellisesti ihminen paranee? No, mullahan oli erinomainen tarkkailupaikka siellä Sambiassa siellä. Siis mähän asuin ilman sähköä, ilman puhelimia, 300 kilometriä lähimmästä kaupasta keskellä viidakkoa, joka oli vielä luonnonsuojelualue, eli mä olin niin kuin näiden... Näetkö jellonia? Näin ja käärmeitä, krokotiileja ja olen uinut Luangwa-joen yli monta kertaa Mosakivikin puolella. Nyt kun mä katson noita luontodokumentteja, niin joskus ihan kauhistuttaa, kun siellä näytetään, kuinka paljon siellä oikeastaan on niillä. Krokotiile, niin. Mutta mä olin nunnaluostarissa. Ja meillä oli jotenkin, ja paikallisesti toimi, mun puutarhapojan äiti oli Elisabeth, paikallinen noitatohtori. Ja meille tuli semmoinen työnjako. Semmoinen, no ei se nyt ihan pyhä kolminaisuus ollut, mutta jonkinnäköinen lääketieteellinen kolminaisuus, koska ajatellaan, että mä edustin ehkä sitä länsimaista lääketiedettä. Eli mä olin pillereiden ja neulojeni kanssa, kun taas nunnat oli ehkä enemmän spirituaalista, eli se semmoinen niin kuin hengellinen. Ja sitten noitatohtori tietysti on välimaastossa, mutta hän oli enemmän tämmöinen psykososiaalinen hahmo. Eli meidän Elisabeth mä tein aika paljon hänen kanssa yhteistyötä sen takia, että hän pystyi hoitamaan tämmöiset psykososiaaliset jutut tosi hyvin. Ja afrikkalaisen tyylin se menee niin, että jos sä oot vaikka nyt levoton ja sulla on paha olla, sut laitetaan koko kyläyhteisön keskiöön, ainakin viikonlopuksi ellei pitemmäksi. Siellä on noitatohtorit tekee temppusa. Ne saa tämmöisiä spirittejä. Voi olla käärmespirit, leijonaspirit. Elisabetit oli leijonaspirit ja kuolleen portugalilaisen lähetyssaarnaajaspirit. Ja ne tuli häneen. Se oli aikamoinen muodonmuutos seurata sitä. Se tapahtui aina semmoisen viltin alla. Eli he oli viltillä peitettynä nämä noitatohtorit ja apulaiset. Sitten he tuli sieltä esiin, niin he oli muuttuneet ihmisiä. Joskus mä aina hämmästytti se, että miten tämmöinen vaatimaton pieni afrikkalaisnainen muuttuu niin kuin isomma. Se on semmoinen muodonmuutos totaalinen. Henkivaltoja. Mutta siinä sitten tanssittiin. Eli he rupesivat tanssimaan, potilastanssi ja koko kyläyhteisötanssi. Eli siinä oli tämmöinen, niin kuin mä sanoisin, tanssiterapeuttinen hetki. Mutta kun se henkilö oli kokouksen viikonlopun keskiössä ja kaikki tanssi hänen eteensä, niin silloin oli semmoinen parantava vaikutus. Taas toisaalta sitten nunathan ei osallistunut näihin, että heillä oli sitten oma, meillähän oli sitten Katonven kirkko, jossa oli joka sunnuntai Jumalan palvelus ja siellä sitten nämä samat ihmiset, jotka tanssivat noitatohtorin tansseissa, niin ne oli sitten sunnuntai-aamuna kirkossa. Eli heillä tämä afrikkalainen spiritualismi oli sekoittunut tähän katoliseen spiritualismiin. Ja mä olin sitten luterilaisena siinä ihmettelemässä, että
usein istuttiin, varsinkin kun mulla oli vieraita, niin me mentiin sinne kirkon, mikä se nyt on se lehterille istumaan, että siellä pystyi katsoa ja ihmettelemään sitä menoa. Koska mahtoi olla aika sekamelska. Ei se sinänsä, koska se oli hallittu. Tai sanotaan, että se oli hallittu sekamelska. Että urkujahan meillä ei ollut, mutta siellä rummutettiin paljon, mutta se oli hillitty rummutus kirkossa. Ja sitten oli aina tämmöinen enkelikuoro, eli pikkutyttöjä, jotka oli enkeliksi puettu valtoisia, ja ne tanssi semmoista, siinäkin hillitysti, koska afrikkalaiset osaa tanssia myös hyvin rajusti, mutta kirkossa se tanssiminen rummutus, niin se oli semmoista hillitympää. No mutta se oli iloista. Näetkö lähetyssaarnaajia, jotka on ihan täysillä uskomiehiä, että ne Jeesuksen nimessä paransi ihmisiä? Katoliset on aika, meillä ei ollut kuin katolisia lähetyssaarnaajia. Mutta siellä ei ollut suomalaisia lähetyssaarnaajia? Ei. Eli meillä oli puolalaisia, Jugoslaavia, sitten oli näitä sambialaisia nunia, mutta he oli hyvin semmoisia hillittyjä. Jos sä ajattelet semmoista nunnaluostarimeininkiä, että heillä on meditaatio ja rukousta ja mitä se sanotaan, teet työtä ja rukoileeko se on semmoinen. Niin semmoisia, että mun mielestä siellä oli hyvin vähän mitään lähetystyötä sinänsä. Että siinä niin kuin yritettiin vaikuttaa. Ne ei käännytä, mutta siihen asiaan vaikutettiin sen työn kautta. Joo. Meillä oli myös nunnia koulussa opettamassa, ainakin paikallisessa tyttökoulussa oli nunni, ja ehkä sitä kautta sitten mä en seurannut kouluopetusta, ei mulla ole mitään mahiksi. Kuinka paljon siellä oli tämmöistä hengellistä kasvatusta, mutta todennäköisesti oli, koska nunnista oli kysymys. All right. Onko Alilla tähän loppuun vielä joku? Mitä te hengistä sanot Raamatussa? No on rajuja juttuja. Raamatussa sanotaan näin, että sillä meidän sota-asemme eli uskovaisten eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumala edes hajottamaan maahan linnoituksi. Tästä just nimenomaan kysymys, että rukouksella ihmistä niin kuin Jumalan henki koskettaa ja vaikuttaa ja muuttaa meitä ja parantaa meitä. Ja minä ja Laurikin ollaan esimerkkejä siitä, että Jeesus on parantanut meitä sisäisesti ja antanut synnit anteeksi ja muuttanut meidät niin täysin. Eikö se ole ihmeellistä lääkärinä kuulla, että näin tämmöinen niin kuin hengellinen parantuminen on se tapahtunut? Mulla oli yksi Sambiassa semmoinen tapa, koska mä olin ainoa lääkäri ja mulla tietysti sairaalassa kuoli potilaita. Joo. Niin mä valvoin aina potilaan vieressä kuolemaan asti, jos oli semmoinen tilanne omaisten kanssa. Ja sen jälkeen, kun potilas kuoli, hänellähän oli semmoinen syvä henkäsy siihen loppuun. Eli tulee se kiihtynyt hengitys ja sitten tulee se viimeinen henkäsy. Miksi ihminen kuolee? Mitä? Miksi ihminen kuolee? Kyllä, siihen tulee semmoinen levollinen henkäys loppuun, että voisi kuvitella, että sielu lensi sieltä ihmisestä ulos. Mutta mä kutsuin aina, meillä oli sambialainen pappi jossain vaiheessa, niin me kutsuttiin aina hänet paikalle antamaan se niin sanottu viimeinen voitelu. Ja viimeiseksi mä kirjoitin potilaspapereihin, että pisti ristin kuvan ja kirjoitti siihen, että se MHS, RIP, eli may his tai her soul. Rest in peace. Eli se oli mun viimeinen palvelus potilaalle, se pieni, että levätkö rauhassa, se pieni paperi. Sitä mähän Suomessa kirjoittaa ja mua harvittaa se, koska mun mielestä suomalainen lääketiede on liian medikalisoitu, että syntymä pitäisi olla normaali, kuolema pitäisi olla normaali. Nyt me tehdään niin kuin syntymät tehtaissa ja melkein kuolemakin piilotetaan, eli se ei ole enää semmoista yhteisöllistä tai meillä ei tule kuoleman kokemusta luonnollisena enää. Ennen vanhaa synnyttiin saunassa ja kuoltiin olohuoneessa tai makuuhuoneessa. Kiitos Jari Vainio, lääkäri. Mielenkiintoinen haastattelu. Eikä Vuorio, vaan Vainio. Mä voin vaihtaa nimeni sun Vuorioksi. Tässä ohjelman lopuksi puhuttiin kuolemasta ja syntymästä, niin voidaan sanoa, että sinä kuulija, jos haluat syntyä uudesti ylhäältä, siitähän Raamatussa puhutaan, että Jeesus sanoi Nikodemusta, että jos sen jälkeen, kun sä synnyt uudesti ylhäältä, sä tulet ymmärtää ja näkemään, mikä on Jumalan valtakunta. Ja tänään tämän rukouksen kautta, jos sen teet sydämessä, saat synnit anteeksi ja siirtyä Jumalan valtakunnan perilliseksi. Rukoile perässä. Jeesus, tahdon luovuttaa elämäni tänään sinulle ehdoitta. Pyydän kaikkia synteeni anteeksi. Synnytä minut uudesti ylhäältä sinun valtakuntaasi. Pese verelläsi. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän sydämessään Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rauhan, ilon ja rakkauden ja mene seurakuntaan, lue Raamattua ja Herra johdattakoon sinua. Onko Jarilla latella vielä tähän loppuun jotain?
Mä kiitän kutsusta tänne ja oli mielenkiintoista käydä tässä teidän studiossa. No niin, kiitos. Kiitos. Lähetä palautetta Ex-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Ex-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.